jag hört tåget som vi redan gått in i. Och det var den förkärde. Fordi den håller slet ikke i Kolding, hvor vi skal skifte tog. Så nu venter vi lige lidt mere. Så det var godt, vi ikke lige fik rejst forkert allerede ved det første stop. Miksi mä voin pysäyttää sitä? Nyt me mennään Hampuriin. Siellä lukee Hampuri. Joo. Mutta ja nyt me ollaan siis, hetkinen, pystyykö filmaan tuolta takana, tuolla missä me ollaan? Joo. Vaihtopaikkana Kolding, oikein raide ja oikein juna taulun mukaan tulossa. Joo. Mitäs sit Berliinissä? Sitten me mennään Kuubi-hotelliin. Onko se tietty se? Kupus. Ai, Kupus. No se nimi oli vain Kupus. Joo. Ja mitä me mennään, mitä me tehdään? En mä tiedä. Sitä näyttävää Berliinissä on. En mä tiedä. Oletko ikinä kuullut Berliinin muurista? Voi olla. No, ehkä sitä. Okei. Ferraunioita kattelee. Ja mitä muuta? Mitä te olette reenannut Saksan tunnulla? Tilataan jätskiä. Nootilla meille jätskit saksaksi. Koska niillä oli se just tällä viikolla. Eikö se ollut? Ja niillä oli luokassa tehty jätskikioski. Hei, täällä soi Anna Eriksson. Eikö oo? Joo. On. Tää on meidän reissu-playlist, mitä me justiinsa täällä kuunnellaan. Pari tuntia. Ei kun monta. Melkein 3 tuntia. 3 tuntia. Niin sitten ollaan Hampurissa. Ja suoraan Sänkyyn. Sitten nukutaan, sit noustaan, sit ihan aamulla, niin sit junalla Berliiniin. Ja sit laitetaan kassit sinne Kubus-hotelliin juttuun. Ja sit mennään kaupungin kattoon. Nummer 3. Damit die nächste Station hier Schleswig. Täällä on meidän juna. Se on ensi juna-asema. Joo. Näyttää ihan hyvältä. Tässä näkee vähän siitä meidän junaa. Ja tonne pitkälle. Se on aika iso juna. Ja meillä on tämmönen tuolla. Joo. Siellä on äiti. Tää on tässä meidän vaunu numero 6. Tässä se alkaa. Ja tuolla on se vaunu 7. Ja tästä näkee. Täällä on kaikenlaisia erilaisia huoneita. Se nyt voi olla. Ja sitten täällä on vaan normaalia paikkoja. Tonne ja tonne. Täällä on tämmöstä. Ja sit siinä jatkaa toisia vaunuja. Me ollaan just tossa. Ja nyt me tultiin meidän uuteen huoneeseen Hampurissa. Tää on aika pieni. Täällä on vähän kaikenlaista. Sänky, vessa, pikku pöytä, pikku naulakko. Ja sit tossa on tommonen. Tossa on televisio ja äiti. 128 euros a night. Yes. Nyt me mennään täältä huoneesta pois. Nyt me ollaan menemässä junastationille uudestaan. No niin, kello on 7:10.
It's 7:10 and the next train is leaving in 25 minutes. Okay, this the same price as we stayed in this party hotel in Hamburg. We are going to spend on the Hilton in Warsaw. That's the hotel we stayed in. Yeah. Now we are going to the train station, taking a train to Berlin, and it's going to be very fun.